Joo, kiitos Annalle erinomaisesta esityksestä. Ja sovittiin vaan sillä tavalla, että käydään ihan nopeasti 2 minuuttia niin läpi valtakunnallisen koosteen, no mitäs muualla nyt sitten tämä vesihoidon ja tuuveriski Annan yhteensovittamiskuvio. Ja oikeastaan tarkkasilmäisimmät huomasivat, että aamupäivän esityksistä ei ole selvistä tilanne, mutta otetaan se nyt niin kuin kertauksena läpi vielä sitten. Eli yhteen tai tämmöinen ristiinarviointitaulukko, näkyykö muuten alueelle? Kättä ylös, jos näkyy. Näkyy hyvä. Ja tässä on ristiinarviointitaulukko vesijohdon puolelta, äsken nähtiin Annan esityksessä tulvariskihallinnon puolelta ihan samantyyppisesti käyty läpi plussilla ja miinuksilla. Tuossa on tosiaan vuoksen alueelta niin valuvan vesien pidättäminen siellä näkyy, että virtaaman säädös esimerkiksi 2+, eli tosiaan erittäin merkittävästi vähentävä tulvariskejä. Uskelajoelta esimerkki. Tätä nyt enää ruveta käymään tarkemmin läpi. Tässä on oikeastaan semmoinen uusi kalvo. Muistaakseni viime vuonna kerroin näistä tietojärjestelmistä, jotka liittyivät vesivaroihin. Ja siellä oli yhtenä esimerkkinä tämä, että miten tulevaisuudessa voidaan ristiinarvioida sitten järjestelmien kautta tulvariskien hallintaa ja vesienhoitoa. Niin tässä on nyt se käyttöliittymä, miten se toteutettiin. Eli tuosta valitaan sitten niitä plussia sen verran, alla asteikko ja sitten vesimuodostuma. Ja nyt sitten, kun se on tallennettu tuonne, niin päästään hyppäämään sitten sinne Vemun puolelle siihen vesimuodostumaan, ja siinähän voisi vastaavasti sitten esittää tosiaan tämän niin kuin vaikutuksen vesien hoitoon sillä tulvariskihallinnan toimenpiteellä. Ja siinä oikeastaan se yhteenveto, mikä oli jo ministeriöiden puheenvuoroissa. Eli varsin positiivista nyt on, onneksi näin. Ja negatiivisia tosiaan vain 18 tulvariskihallinnan toimenpiteen 4% toimenpiteistä, ja loput oli vaikutuksiltaan neutraaleja. Se mikä tässä on ollut tosiaan erona on se, että tuo vesienhoidon puolella on arvioitu vesienhoitoalue-tasolla, eli jos siellä arvioitaisiin yksittäisen toimenpiteen tarkkuudella, niin varmaan tulisi enemmän tämmöistä vaihtelua, sanotaan näin, että nyt tulvariskihallinnan puolella tosiaan tehtiin se yksittäisen toimenpiteen tarkkuudella. Ja oliko mun vielä jotain karttoja? No, siitä nyt näkee, että niillä alueilla, missä on punaisia, eli näitä haitallisia, merkittäviä ehdotuksia, niin siellä on myös sitten vaihtoehtona tuommoista myönteistä. Eli siinä on vaan poimittu kartalle karttaesityksenä nyt, kun on tietokantaa tallennettu sitten vesimuodostumittain, niin eri väreillä sitten sen mukaan, että onko positiivista vai negatiivista vaikutusta. Vähän erityyppinen karttahahmotelma siitä piirakkadiagrammina, eli johto, kuten huomaatte, niin hyvin, hyvin vihreältä vaikuttaa kyllä tässäkin, että lopputulema on varsin hyvä siinä mielessä, mutta kannattaa yksittäisiä sitten siellä haasteita riittää. Mutta 2 minuutissa lupasi käydä tämän läpi, ja nyt mennään kalaisempiin aiheisiin, ja voi vielä kysyä tietenkin valtakunnallisesta näkökulmasta. Siellä jotakin askarruttamaan, niin